Ai, anteeksi. En huomannutkaan teitä. Onneksi olen mielikuvituksenne tuotetta, sillä muuten olisitte saaneet nyrkistä tai haulikosta. En myöskään omista tätä lempääläistä taloa, enkä ole missään roolissa tässä tarinassa, jonka teille pian kerron. Tämä lempääläinen talo kuuluu Felix Carmanille. Jos ihmiset olisivat lintuja, Felix olisi strutsi. Felixillä on pitkät jalat, pitkä kaula, tuuhjat kulmakorvat, joiden alla kaksi mollottavaa silmää. Vaikka Felix onkin psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuus, ei hän kykene fyysisen tai sosiaalisen kanssakäymiseen. Hänellä on aivan liian kuikelot kädet, jotta hän voisi nostaa yhtään mitään ylös. Felix muistuttaa strutsia. Felixillä on agorafobia, eli tuttavallisemmin avaran paikan kammo. Siitä huolimatta hänen lempiharrastuksensa on lintubongaus. Vaan eipä taida tietää Felix, että tämä pikku kommelus tulee järisyttämään hänen koko elämänsä ja omaa maailmaansa. Katsotaanpa mitä tapahtuu. Sä näytät vähän strutsilta. Mä löysin sun kameran tänään mun takapihalta, kun sä olit kuvaamassa. Taas. Lintuja. Onpa sulle erikoinen sisustus muuten. Lagrangin pisteet ovat avaruudessa olevia pisteitä, jos ei ole koskaan välinen ennen naiselle, joten tilanne on hänelle aika vaikea. Tämän takia olen sijoitellut huoneen. Ihmiskontaktit ovat Felixille kuin ulkoavaruuden kohtaamista. Joo, mutta kuka toi on? Mikä? Okei. No, mutta mä voisin palauttaa tämän kameran. Mulla on tapana saada kaikki, mitä mä haluan.